Morjesta. Joo, terve. Mitäs me ollaan menossa tekee? Mennään hyppää, mutta en vieläkään tiedä kuinka korkealta. Korkealta? 4 kilometriä. Siellä on nätti ilma, niin mennään. No, hyvä. Jes, miltäs tuntuu, mitkä ennakko-odotukset? Toivotaan vaan, ettei jäädytä matkalla. Ei, siellä on lämmin kesäpäivä. Mennään hyppää, hyvä. Jes. Miltäs tuntui? Ihan hauskaa. Olis kyllä mitä vähän paremmin näitä laittaa. Pistää ihan jalasta. Ei. Tuolta käsi pois välistä.